meissä kaikissa on ihan valtavasti potentiaalia. Tehdä itse asiassa mitä tahansa. Se voi kuulostaa vähän sanahelinältä, mutta se on totta. Mun mielestä on aika mieletöntä, että joku sit vaan on silleen, että no mut hei avaruuteen, että miksipä ei. Et kun mun kaverit ehdottaa, että tehtäisikö jotain yhdessä, niin se on silleen, että mennäisikö leffaa vai oltaisiko himassa katsottais Netflixiä. Mutta jotkut ehdottaa, että lähdetäänkö avaruuteen. Sairaan siistiä. Give it up to the dancers, put your hands in the air.